Hyvät ystävät, hyvät omaishoitajat, vietämme omaishoitajien viikkoa. Tuolloin nostetaan omaishoitajien kannalta tärkeitä asioita esille. Omaishoito koskettaa suurinta osaa meitä jossakin elämämme vaiheessa. Me tiedämme, että hoivasta 80 prosenttia hoituu omaisten ja läheisten toimesta. Me voimme sanoa, että yhteiskuntamme ei selviäisi ilman näiden ihmisten hoivatyötä. Omaishoitajat ja läheiset ovat yksi vahva tukijalka ihmisten hoivassa ja hoidossa. Heitä ei valitettavasti edelleenkään tunnisteta vielä riittävän hyvin. Suomessa on arviolta noin 700 000 työssäkäyvää omaista, jotka hoitavat läheistään. On tärkeää, että omaishoitajien työssäkäyntiä tuetaan ja tuodaan joustavuutta työn ja omaishoidon yhteensovittamiseen. Kyse on päivittäisen arjen tukemisesta, lääkäri- ja tutkimuskäynneistä, kuntoutuksesta, vammaisen lapsen varhaiskasvatussuunnitelman tekemisestä tai nuoren vammaisen kouluista käytävistä palavereista ja hänen lääkärissä käynneistään. Vastaavasti omaishoidon ja työelämän joustavuutta tulisi mahdollistaa paremmin myös työajan ja omaishoidon yhdistämisessä – esimerkiksi lyhennettyinä tai joustavina työaikoina. Kyse on moninaisista tilanteista omaishoitoperheissä, jolloin omaishoitaja haluaa käydä töissä, mutta tarvitsee tähän tukea ja työelämän joustavuutta. Sosiaalidemokraattien tavoitteena on nostaa työllisyysaste 80 prosenttiin, mikä on ehdottoman tärkeä ja hyvä tavoite. Tässä yhteydessä olisi tärkeää huomioida myös omaishoitajien parempi mahdollisuus työhön esimerkiksi osa-aikatyön avulla. Nyt olisi tärkeää käynnistää myös keskustelut työmarkkinajärjestöjen kanssa, kuinka yhdessä parannamme työssäkäyvien omaishoitajien työn hyvinvointia ja vähennämme omaishoitajien kokonaiskuormittavuutta ja näin tuemme heidän työhyvinvointiaan. Tässä Vastuu on meidän yhteinen. Hyvät omaishoitajat, hyvät ystävät, haluan toivottaa teille jokaiselle omaishoitajalle, järjestön vapaaehtoistyöntekijälle oikein hyvää omaishoitajaviikkoa ja joulun odotusta.